Minkälainen merkitys faneilla ja katsojilla on sun omalle suoritukselle? Näen kyllä sen, että tosi iso vaikutus ja fanit on suuri osa huippu-urheilua ja urheilua ja ne tekee kyllä ison osan lajista. Minkälaisia kohtaamisia sulla on ollut fanien kanssa viime aikoina? Mitä olet joutunut heidän kanssaan puhumaan tai päässyt puhumaan? No tietysti urheilusta ja peleistä ja sitten vähän yhteiskuvia ja nimmareita ja se kuuluu asia. Onko ikinä ärsyttänyt? Ärsyttääkö ikinä olla Hannes? Ei voi sanoa kyllä näin, että niin kuin sanoin, niin se kuuluu tähän huippu-urheiluun ja se on mun mielestä vaan hieno juttu, että herättää tunteita ja ihmiset kiinnostuu jääkiekosta ja lajista, niin se on vaan hieno.